Are the roads clear? Onko tiet vapaat? Are we ready to go now? Olemmeko nyt valmiita lähtemään? Are you a doctor? Oletko lääkäri? Are you a student? Oletko opiskelija? Are you able to swim? Osaatko uida? Are you accepting the job? Otatko työn vastaan? Are you all going to church? Oletteko kaikki menossa kirkkoon? Are you all right? Oletko kunnossa? Are you close to your family? Oletko lähellä perhettäsi? Are you close to your father? Oletko lähellä isääsi? Are you feeling better? Voitko paremmin? Are you feeling ill? Onko sinulla huono olo? Are you free tomorrow? Oletko vapaa huomenna? Are you going out? Oletko menossa ulos? Are you going to help? Aiotteko auttaa? Are you going? Oletko menossa? Are you hungry? Oletko nälkäinen? Are you listening to music? Kuunteletko musiikkia? Are you looking for a job? Etsitkö työtä? Are you losing your mind? Oletko menettänyt järkesi? Are you lost anything? Oletko menettänyt mitään? Are you mad? Oletko hullu? Are you okay? Oletko kunnossa? Are you ready? Oletko valmis? Are you satisfied now? Oletko nyt tyytyväinen? Are you serious? Oletko tosissasi? Are you seriously thinking about food? Mietitkö tosissaan ruokaa? Are you sleeping? Nukutko sinä? Are you still there? Oletko vielä siellä? Are you studying English? Opiskeletko englantia? Are you sure? Oletko varma? Are you tired? Oletko väsynyt? Hei hei,